suomalaisten 101-vuotiaiden maajoukkue NYT nyt. Sinut on nimetetty Jääkiekon liiton 101-vuotiaiden maajoukkueeseen. 1899 tai myöhemmin syntyneet, joka osallistuu Grillhamissa Venäjällä pelattavaan kauden päätapahtumaan 10 maan turnaukseen. 1.6.89 mukana ovat lisäksi Ruotsin ja Suomen ja Venäjän, Kazakstanin, Kiinan vanhemmat. Tsekistä vastaavat vanhemmat, Ruotsista vastaavat karhukissat. Kokoontuminen on 28.5. kello 24.00 järven päässä sijaitsevassa Venäjän kadulla. Asema aukio, puhelinnumero on 11572A34567955710 09 tulee eteen, koska ohjelma on Z5, liite, päätös, varusteet, kustannukset, vakuutukset, este. Mahdollisten mukaan tulon esteestä on viipymättä ilmoitetta huoltajalle nimeltään Ilari Kattila-Koski. Ja lisäksi loukkaantumista ja sairauspalvelukset myös jokueen lääkärille. Leija Lindgren. Mukaan on otettava kossupullo ja 5 kaljaa, 3 kakkaa. Joulukuussa sama siip, vapaa-ajan varusteet ovat farkut, villapaita, sukkahousut, pipo. Matkustusasuna kullakin on oltava räsyset vaatteet, rusket kengät. Maajoukkueen pelaajat ovat vakuutettu mahdollisimman tapaturman varalta seuraavien pelaajien lisenssiin ja liittovakuutuksen turvin sekä ulkomailta oltaessa vaikka vakuutus eurooppalaisen ehdoin. Myös matkustajamatkatavara. Vakuutus on hoidettu liitolta holta lähempiä tietoja vakuutuksista. Saat soittamalla minulle liiton lähtöjä matkustajakulut sekä mahdolliset pankkitiliset. Suomen Jääkiekon liitto ryhmä Finnish Ice Hockey Association Mäkelän katu 67. Mukana on otettava täydellinen kunnossa oleva jääkiekon varustus, lukun ottamatta vain omat pelihousut, sisä- ja ulkovarusteet sekä peseytymisvälineet, voimassa oleva passi.